Itse ajattelisin tietysti, että se tietoisuus auttaa nimenomaan potilaita ja heidän läheisiään, jotka sitten joutuu näiden asioiden kanssa painimaan. Eli usein sanotaan potilaallekin, että kun potilas sairastuu, niin siinä ympärilläkin tavallaan sairastutaan ja kaikki muutkin sitten etsii sitä tietoa ja yrittää sitten löytää sitä epätoivoisesti sitä tietoa siitä, että mikä tämä tauti on ja miten tästä eteenpäin. Ja tietysti tietoa tuomalla me toivon mukaan pystytään sitten lievittämään sitä tuskaa, koska se siinä alussa on ihan silmin nähtävää, että niin kuin ei pelkästään se potilas, vaan myös sitten ne omaiset haluaa hirveän paljon sitä tietoa ja tätä kautta myös sitten ollaan sitä pystytty tuomaan ja toivottavasti kaikki tieto, mikä sitten niin kuin tulee, niin on oikea. Ja tämä on tavallaan hematologian kohdalla tällä hetkellä aika suuri haaste. Eli hoidot kehittyy hirveää vauhtia ja jos lukee esimerkiksi AML:n tai KLL:n hoitosuosituksia tai hoitotuloksia, mitä potilaat usein internetistä etsii esimerkiksi 10 vuoden takaa ja 5 vuodenkin takaa, niin ne ei vastaa tällä hetkellä ollenkaan sitä, mitä ne nyt on. Ja se, että vaikka internetissä on niin sanotusti paljon hyvää tietoa ja ihan oikeaa tietoa, niin se ajantasaisuus on se, mikä on siinä se haaste. Ja se olisi potilaiden ja omaisten hyvä tiedostaa myös siinä, että jos he internetissä tietoa etsivät, niin se, että kuinka tuoretta se tieto todella on. Ja se, että se tieto, mikä siellä internetissä on, niin valitettavasti ei aina tietysti ole siihen yksittäiseen potilaaseen yleistettävissä. Eli sikäli kannustaisin nimenomaan hakemaan tietoa myös sieltä hoitavasta yksiköstä, omalta hoitavalta lääkäriltä, sairaanhoitajilta, joka tuntee sitten sen potilaan oman tilanteen kaikkein parhaiten ja joilla on niin kuin se kaikki tieto käytettävissä ja minkä perusteella ne esimerkiksi hoitopäätökset yksilöllisesti tehdään. Ja se on minusta se niin kuin tärkein paikka semmoiselle spesifille tiedolle. Ja totta kai sitten niin kuin tietoa muuten yleisemmällä tasolla voi sitten hakea internetistä ja muualta näistä muista kanavista. Mutta näissä täytyy muistaa se, että kaikille ei tietysti, kaikki asiat ei päde ihan kaikkien kohdalla. Sekä AML että KML on molemmat pahanlaatuisia verisairauksia. AML on tietysti näistä sairauksista aggressiivisempi ja usein vaatii kovempaa hoitoa ja sillä tavalla siihen sairastuminen tulee myös tietysti potilaille ja omaisille kovempana järkytyksenä, koska me joudutaan usein aloittamaan ne hoidot saman tien. KLL-potilailla on usein vähän enemmän aikaa sitten jo hoidella asioita ja joskus voi mennä vuosiakin, ettei KLL-potilaille sinänsä diagnoosin jälkeen tapahdu hoidollisesti yhtään mitään. Meillä on Suomessa hirveän korkealaatuinen terveydenhuoltojärjestelmä, meillä on hyviä hoitoja, meillä on hyvät tukijärjestelmät ja sillä tavalla niin kuin potilaana ja omaisena olisi luottavainen siihen hoitavaan yksikköön ja me saadaan uusimmat lääkehoidot meille käyttöön yleensä varsin nopeasti ja sillä tavalla niin kuin se hoidon laatu on täällä sitäkin kautta ihan huippuluokkaa. Hematologia kehittyy hirveää vauhtia. Hematologiaan kohdistuu hirvittävän niin kuin suuri kiinnostus tieteellisellä puolella ja meillä on tulossa ihan uuden tyyppisiä hoitoja, joista me ei tällä hetkellä osata ehkä, näin voi sanoa, unelmoidakaan. Eli meillä on tällä hetkellä jo varsin hyvä repertuaari lääkkeitä käytössämme, mutta kukaan ei tiedä esimerkiksi, että mikä tilanne on 3 vuoden päästä, 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä. Eli tavallaan se, että me joudutaan nyt tässä hetkessä tietysti elämään näiden lääkkeiden kanssa, mutta että tulevaisuus näyttää sekä KLL:n että AML:n suhteen sillä tavalla valoisalle, että ne hoidot kyllä koko ajan kehittyy ja totta kai ajatuksena on se, että myös ne hoitotulokset paranee ja on ehkä mahdollista, että me pystytään sitten yhä useampaa potilasta auttamaan paremmin, saamaan pidempiä hyviä aikoja, vaikkei tautia pystyttäisi esimerkiksi parantamaankaan, tai sitten ehkä jopa pystytään useammalta potilaalta se tauti ihan parantamaan kokonaan.